sanotaan maalauksesta. Mattu huutaa ainakin. Siksi aikaa pois. Vähän. Jos korkki saa mennä tonne. Missä tarkkis on? Täällä. Tätä saattaa tässä tarvita, kun laittaa se isommalle valokeelle. On se hyvä. Aloitetaan. Aloitetaan. Yksi hyviä. Sillä kevyellä harsolla. Ensin kaikki reunat. Sitten vähän tuo pinta tummempaa. Ai vittu, kun mä hyvän näkyy. Nyt pitäis sitten odotella hetkiä. Katsotaan sitten nää kaikki reunat. Vähän varmuuden vuoksi. Toiminta ei ole ihan täys edes vielä. Eikä se kyllä tarvitse olla tietysti vielä päästä on pinta. No niin, se saa siinä vähän aikaa ante. Kuivahtaa. En näe perkele. Tuossa nyt sitten. Mistä mä näen heijastuksen? No nyt siitä ainakin tosta tulisi jo vähän. Toi vielä ei ole pinta täys. On tää pikkusen aikaa jämähtää ja jatkamme sitten touhua. Laitan tähän pannun päälle, kun mä lopetan tämän kuvauksen tähän hetkeksi. Se on morjens.